Terve taas ja tervetuloa tänne Aasofto ja Mopopajalle. Tällä kertaa mä oon tässä tämä erikois SN-napaa, mitä mä sorvasin silloin viime kerralla. Mutta mä oon yrittänyt tässä hitsata tätä kiinni tällä mun tikillä ja siitähän ei tullut yhtään mitään. Mä aluksi tein tämmösen harjoituskokeilun tämmöseen alumiinikalikkaan, niin tollasta paskaa se vaan räkkii menemään. Ja sitten ajattelin, että johtuuko se sitten alumiinilaadusta ja sitten kokeilin tähän nappaan, niin ei paljon parempi ollut siinäkään. Ja sitten mä tajusin, että se johtuu tosta mun kaasusta. Eli mulla on tässä Arkon miksiä ja tällä pystyy hitsaan terästä, mutta näköjään ei alumiinia. Eli se ei onnistu kyllä yhtään mitenkään. Tuossa on siis argonia ja hiilidioksidia, se pitäisi olla puhasta argonia. Mutta mulla on jäljellä sitä vielä jonkun verran, niin ei voi vielä käydä vaihtamaan tuota pulloa, kun on sen verran kallista tavaraa. Sitten mä tilasin tällaiset uudet kumit tähän moppoon. Olikohan MP-renkaat store.fi. On tällaiset oikeinkin eturengas on 2,25 tuumainen, muistuttaa jotakin pyörärengasta ja takarengas on 2,75. Bridgestone Made in Japan. Vauhti pitäisi olla taattu. Mä katsoin semmosesta taulukosta, että tämän pitäisi mennä tuohon 1,6 vanteelle, mutta kyllä se melko kapiilta näyttää, mutta toivottavasti se sen verran pullistuu, että se ei ole ihan älyttömän näköinen. No nyt kun mä en voi hitsata sitä takanappaa vielä, niin mä teen nämä etuvanteen holkit seuraavaksi. Niin, nyt mä sain nuo holkit sorvattua ja meni hyvin sinne ja sitten semmonen melko nafti välys jäi tohon. Mä yritin sille, että siihen jäisi millin väliin, mutta sitten kun kiristi sen kiinni, niin se menikin noin. Ei ton pitäisi haitata mitään, mutta voin tosta varalta pikkusen hiua tuosta pumpusta. Sitten mä käänsin tuo eturenkaan toisinpäin, kun mä rupesin sovittamaan tuollaista samurain takajarrusatuulaa ja se ei sopinut silleen toisinpäin mitenkään, mutta kun käänsi tuon vanteen, niin se sopii. Sitten sille pitää tehdä tommonen adapteri, ihan perus pahavimalli suunnittelua aluksi ja hän merkkailee ja leekkelee sitä, että minkälainen se pitää olla ja sitten mallaa uudestaan. Mä yritin tehdä siihen tommosia vähän hienompia muotoja, mutta loppujen lopuksi siitä tuli vaan semmonen neliskanttinen palikka. Sitten siihen tulee 28 mm reikä, jotka pitää olla oikealla etäisyydellä toisistaan. Sitten mä tein kierteen niihin reikiin. Tää kierteen teko on ihan hyvää taito opetella. Ei tarvi aina joka paikassa käyttää erillisiä muttereita ja kierteen teos on tärkeää se, että se kierretappi on hyvänlaatuinen eikä mikään Kiinan paske, jotka tylsyy heti ja menee vaan poikki. Että se kannattaa olla joku saksalainen se merkki, joku Wurthi tai Ruko, niin ne kyllä kestää ne kierretapit ja sitten käyttää tällaista leikkuuöljyä. Ja sitten väännetään aina puoli kierrosta ja sitten 1/4 kierrosta taaksepäin ja sitten taas puoli kierrosta. Että se lastu katkii ja siinä. Sitten sen pystyykin ruuvaamaan kiinni tuohon etupumppuun. Sitten mä yläpiirsin siihen, että mihin kohti se pitää hitsata kiinni. Sitten räkäsi sen kiinni tuolla mikille.
Tuo aivan hyvää pitäisi olla. Pitäisi kyllä jarruttaa ihan tehokkaasti, kun se on kaksimantainen. Sitten mä kävin ostamassa se Arconi tikkikaasun tai vaihtoin sen pullon ja sitten rupesin aluksi pikkusen harjoittelin alumiinihitsausta tuohon kalikkaan ja sitten rupesin turaamaan takanappaa ja kyllähän se sitten lähti onnistumaan, kun oli se oikea kaasu, mutta oli se vähän semmoista aloittelijan touhua. No niin, ja nyt olisi A-softaa ja ensimmäinen tick-hitsaus alumiinin tehty. Ja eikä tässä voi muuta sanoa, kun että sitä saa mitä tulee. Ja siellä varmaan jotkut ammattihitsarit nyt oksentaa, mutta kyllä mä silti sanoisin, että tää on toimiva toteutus. Tuohon sai ehkä välttävää saamaan ja jännästi vielä sille, että mä pittiin vasurilla kolovia ja oikealla kädellä tökkiä. Tässä piti aina vaihtaa kättä, kun se tuntui, että se ei millään onnistunut aina samalla kädellä tehdä noita molempia puolia. Sitten jos vertaa teräksen tick-hitsaamiseen, niin tässä huomasi, että tätä alumiinia, niin tätä tikkoa pitää silleen tosi nopeasti tipata siellä, että muuten se suli palloksi siihen. Sitten jostain syystä täällä sisänurkissa aina se tuli tämmönen hirviä lähämäke tähän. Se ei niinkö tahtonut oikein mennä se saama kiinni siitä ja sitten siinä piti tunkia hirviästi tätä. Mutta kyllä se pikkusen hiioni ja maalaa, niin kukka ei huomaa mitään. Seuraavaksi otin työ alle tuon takahaarukan ja mä päätin sovittaa tuon 110 takahaarukan siihen. Niin ja nyt mallaan tässä tätä 110 muurain takahaarukkaa ja ihan hyvin mahtuu tämä rengas tähän ja näyttää sitten tätä pitää lyhentää varmaan sen 15 senttiä. Mä oon joskus pidentänyt tätä just sen 15 senttiä, mutta se on kyllä aivan liian pitkä. Tulee niin pitkät ketjut, niistä on hirveästi haettaa niistä älyttömän pitkistä ketjuista vaaralliset. Eli jostain tuosta poikki ja sitten akselireikä tuohon ja sitten mallaa sitä nappaa siihen. Niin, nyt mä sain tämän takahaarukan lyhennettyä ja isosin porasin 15 millin reijät tonne. Ja sehän meni se akseli siihen ja ehkä pikkusen vaijaa pituuna. Ja napaa meni siihen ja pyöri ja aika hyvältä näyttää, että se sopii kyllä tosi hyvin tohon ja eikä tarvi oikeastaan enää kaventaa tuota rattaan paikkaa, että se on aika lähellä siinä, että se voi jotakin hienosäätösorvausta tehdä. Kyllä tämä tästä ehkä valmistuu. Sitten mä sorvasin tuo 110 takahaarukan akseli ohuemmaksi, että se mahtui tuohon SR-runkoon, kun siinä S on vain 10 millinen se akseli. No niin, ja sitten mä oon halkassut tämä takahaarukasta ja piti kaventaa 15 milliä, kun se jäi väliäksi tuolta. Ja sekin auttaa siinä ilmanvastuksen pienentämisessä, että saa kavennettua sitä mopua. Sitten mä sorvasin sopiva akselin ohensin sitä samurai 110 samurai takaharukan akseli, mutta
Tuo pitää näköjään vielä lyhentää. Pitäisi hitsata kiinni tuosta. Sitten mä hitsasin tuohon takaharkkaan pätkän tällaista paksua tankua, josta tulee tuki sille rumpujarrun mekanismille. Ja sitten sen jälkeen mä alkoin pilkkomaan tuota S-alakehtoa, että saa se moottori etukiinnikkeen tehtyä. Sitten kun oli siitä rälläkönyt ne jalakatapit pois ja sen vanha etukiinnikkeen, niin sitten irrotin tuon AM6 koneen siitä 110 rungosta ja alkoi sovittaa sitä tohon. Ja siinä piti sitten vähän mittailla, että kuinka korkealle se tulee se kone. Sitten sen jälkeen mä tein hirvittävän teon ja alkoin tuhoamaan tuota S-alkuperäistä runkoa. Tämä varmasti hirvittää kaikkia mopojen entisöjiä. Leikkasin siihen tuommoiset puolikarmuotoiset kolot molemmille puolille. Ja niihin sitten hitsataan kiinni tämmöiset putken puolikkaat. Ja sitten näiden puolikkaiden päihin tulee tommoset paksut laipat, mihin tulee sitten ne reijät, mistä se moottori pultataan kiinni. Sitten alkoi samaan tyyliin tekemään moottorin etukiinnikettä 3 millin teräslevystä, leikkasin palaset ja hitsasin ne sitten yhteen. Niin, nyt sai hitsattua nuo etukiinnikkeen korvakkeet. Sinnehän tuli karmia järkää saamaan tuonne sisälle. Tuo ei jostain syystä tuo mikki taho toimia tuolla tikkikaasulla, tuolla puhtalla argonilla, että se jotenkin jäähyttää liikaa se argonista. Ja sitten kun pisti ihan täysille, niin tulee tuollaista siedettävää. Ärsyttää kyllä, kun tuo mikki toimii ihan hyvin sillä seoskaasulla, sillä mä oon aina saanut hyvää saamaan, mutta nyt tulee tommoista hirveätä kurroa. Täällä on nämä takakiinnikkeet, niin tollasta. Se ei oikein ei tuu tunkeumaan tuohon perusaineeseen, että se tekee tällaista makkaraa. Ei auta kun hiuannuuta ja sitten yrittää vettää sillä isommalla virralla päälle. Mutta tärkeintä tässä on nyt se, että tämä moottori näyttäisi olevan kohtuu suorassa kiinni. Pysyy kyllä varmasti tukevasti. Tuonne alas pitää vielä tehdä se kiinnikin. Sitten ketjulinja tulee suoraan. Sitten tähän matkaan pitää vielä kiinnittää takarataus tässä tuommoisella hirveällä virityksellä laittaa sen kiinni, mutta eihän se mahu pyörimään. Tuosta pitää rälläköä takaharukkaa ja sitten tää rataus pitää kiinnittää semmosella uppokantaruuvellä. Tää on muuten sellainen Helkama AX:n takarataus. 50 hampainen ja sitten se jako on 415, että se on pikkusen kapeampi mitä normaali mopon ketju.
on huomattavasti kevyemmät mitä normaalit ketjut, niin parantaa kiihtyvyyttä. Olen kyllä aika tyytyväinen nyt tähän takanappaan, että on sopivan kapia. Niin, tässä on nyt veljekset 40cc Samurai Saatana ja sitten tuleva hurja mopo. Tätä 40 mä oon nyt tässä jonkun verran sääjellyt, kuvannut sitä materiaalia, mutta mulla nyt menee kaikki aika tämän kanssa, niin ei varmaan vielä lähiaikoina ole tulossa tästä 40 videota, mutta kyllä sitä sitten jossain vaiheessa. Tää on taas tässä välissä pari kertaa hajonnut, että mä käynnistin hirtti kiinni ja piti käyttää auki ja sitten kipinä katosi ja en tiedä mistä se johtui, sitten se tuli yhtäkkiä takaisin se kipinä. Mutta tällä hetkellä tämä kyllä pärisee hyvin. Sitten tähän erikois-ässään pitäisi vielä laittaa kumit, pitäisi laittaa paikalle ja tietenkin se takaavan ensin kasata ja sitten pitäisi tehdä semmoset clip-on tangot tähän, että se tuosta pidetään kiinni. Ja sittenhän tästä puuttuu tietenkin tankki. Pitää se tankkikin tehdä kokonaan itse. Penkki ja sitten takaiskarit mä tilasin AliExpressistä. Sellaiset on oikein hienot. Ja sitten alakauttainen putki pitää tehdä. Sehän se on se kaikkien suosikki. Tässä oli kaikki tällä kertaa ja jos tykkäsit videosta niin tilaa kanava.